kolme äijää, sä menet sinne otot yhden matsin pataa sit että nää saisi sieltä sen pronssin. Joo. Että siinä oli just se, että mulla oli ennen kisa ja Lestinin kanssa sovittu. Sitten vähän oli ilmoittanut, niin mä laitoin mailin ja niin kuin sanoin mulle Lestinin kanssa sovittu ja jututtiin ja sanottiin, että ei sattu. Niin pitäis sanoa. Joo, mutta ei ne mua nyt enää haittaa. Kyllä nyt kisa ja mulla. Omia juttuja. Thank you.
terveys. No mä oon täällä hallissa katsomassa matsia.